todistus tälle maailmalle. Learn how to smile, church. Opettele vaikka hymyilemään. Even when you don't feel like smiling. Silloin kun ei tunnu siltä. And before you know it, you're really smiling from inside. Ja ennen kuin sä huomaatkaan, niin sua jopa hymyilyttää sisältä päinkin. I told my students and they were laughing. Mun opiskelijat nauroi, kun mä sanoin heille. Don't look like you just suck a lime, I said to them. Mä sanoin, että älkää näyttäkö siltä, kun olisit just imassu sitruunaa. No, we are a light. Mut me ollaan valo. We don't have a promise everything is perfect, but even though when we go through things, laugh at the devil. Ja ei meillä ole luvattu helppoa elämää, mutta silloinkin kun sä kohtaat vaikeuksia, niin sä voit nauraa paholaiselle. Don't feel sorry for yourself. Älä sääli itseäsi. But take charge. Vaan ota se tilanne haltuun. Laugh at the devil. Ha ha ha! You cannot have me. You know what? The enemy knows it. Vihollinen tietää sen. There are times I wanted to cry. Joskus mä olisin halunnut todella vaan itkeä. Just wanna hide and cry. Mennä piiloa itkeä. And the more I start making this noise I did, mut sit mä vaan päätin nauraa viholliselle. before I know my tears turns to joy. Ja ennen kuin mä huomasin, ne kyynelet vaihtui iloon. You are in charge of that. Sä voit valita. It's not only for you, because you are a city on a hilltop. Nämä asiat ei ole vain sua varten, koska sä oot kaupunki mäen päällä. You are a light. Sä oot valo muille. Darkness comes from the enemy. Darkness is not from God. Pimeys tulee viholliselta. Jumala ei lähetä pimeyttä. So be the light wherever you go. Oo se valo siellä, missä kuljetkaan. Wherever you go. Missä kuljetkaan. Even in a place you don't like. Jos et sä tykkää jostain paikasta vaikka. We are light in this world. Me ollaan valo maailmassa. Listen, maybe it's not your language. Maybe you are not born in this country. Ehkä sä et osaa suomea tai sä et ole syntynyt täällä. The light doesn't have to be dim. Silti sun valo ei tarvi olla hämärä täällä. Hello doesn't cost anything. Se, että sä tervehit ystävällisesti jotain ihmistä, niin se on ilmasta. God bless you doesn't cost anything. Sä voit sanoa Jumalan siunausta, se on ilmasta. Jesus loves you does not cost anything. Sä voit sanoa jollekin, Jeesus rakastaa sua, se ei maksa sulle mitään. Be the light that you're supposed to be in this country. Oo se valo, johon Jumala on myös sut kutsunut tässä maassa. We are sent to be a light in this world. Meidät on lähetetty ole valo tälle maailmalle. When you keep your light to shine all the time, kun sä annat sun valon loistaa koko ajan, you overcome what you are going through. Silloin sä pystyt voittamaan ne oma elämän haasteetkin. Because always light overcomes darkness. Koska aina valo voittaa pimeyden. Always. Aina. Light overcomes darkness. Valo aina voittaa pimeyden. When you keep your joy, kun sä oot iloa täynnä, through the word, ja sana antaa singing, sulle iloa, vaikka worshiping, laulat ja palvot Herraa, puhut Jumalan and sanaa, keeping your faith up, ja sun usko vahvistuu. Light has no place but to shine. Niin se valo vaan loistaa, ei se Darkness has no choice but to leave. Ja pimeys ei voi muuta kuin paeta. Light is your strength. Se valo on sulle voima. Darkness come to kill, steal and destroy. Pimeys tulee tappaa, varastaa ja tuhoamaan. Look at yourself in the mirror like I read for you in James right now. When you don't feel like to laugh, just laugh while looking your reflection. Ja sä voit katsoa vaikka peiliin, ja mä luin sulle Jaakobin kirjasta siitä, kuinka sä voit katsoa peiliä, ja sä voit vaikka nauraa, vaikka mikä tilanne olisi. Why not? Miksi ei? If it is the end of your life, what you are going through, it's hard to laugh. Jos se on sun elämän loppu, mitä sä käyt läpi, on vaikea nauraa. But it's not the end of your life. Mutta luultavasti se ei ole sun elämän Maybe loppu. the end of this journey. Ehkä tämän vaiheen loppu. Because you have a place to go. But let's say it's a sickness. Mut jos on vaikka the doctor says that's it, you're done, 1 week. Ja lääkäri sanoo, että sulla on viikko aikaa elää. Maybe you believe that's it, 1 week. Ehkä sä uskot, otat sen sydämelle, sä uskot, okei, mulla on viikko aikaa. That means 1 week only to walk in this earth. Thank you, Jesus. I don't want to be here anyway. Elikkä viikko maan päällä elää. Kiitos Herralle, mä pääsen taivaaseen. Because my place is up there in heaven. Mun todellinen koti on at joka the right tapauksessa side of the Father. Taivaassa Isän oikealla puolella. Far above all principality, power, darkness, above. Siellä kun sä astut, sä oot kaiken pimeyden ja kaiken vallan ja voiman yläpuolella, taivaallisessa. That's my place. Se on mun todellinen Why koti. shouldn't I laugh? Miksi mä nauraisi silti? Even that was the case. Vaikka mulla olisi elämä loppumassa. Laugh at the devil. Mikä tahansa sun tilanne, sä voit nauraa paholaiselle. Because you have hope. Koska sulla on aina toivoa. What you are going through is not eternal. Se mitä sä käyt läpi ei kestä It ikuisesti. is temporary. Se kestää hetken. Subject to change. Ja se muuttuu.
Nothing is forever. Mikä ei kestä ikuisesti? You see, light always overcome darkness. Valo aina voittaa pimeyden. 1 John 4:4 it says, 1. Johannes 4:4 sanoo, you are of God, little children, and have overcome them, because greater is he that's in you than it is in this world. What you have is priceless. se mitä sulla on sellaista, sitä ei voi, Priceless. se on kalliimpaa kuin mikä muu. Priceless. Sille ei voi laittaa hintaa. Church, what you have, say this, what I have in me is priceless. It's price. Mitä The greater one lives in me. suurempi asuu minussa? The greater one lives in me. Suurempi asuu minussa. You are overcomers because of Jesus. Ja Jeesuksen tähden sä oot voittaja. Don't forget the purpose. Älä unohda sun It is tarkoitusta. because of Jesus. Jeesuksen tähden. It is because of his crucifixion. Jeesuksen ristin It is tähden. because of the blood of Jesus. Jeesuksen veren tähden. It's because of the blood of Jesus. Jeesuksen The veren name tähden. of Jesus. Jeesuksen nimen The tähden. word of God. Jumalan sana That we are overcome. tekee meistä It's voittaja. not because we deserve it, Ei me ansaita sitä. nor we did something to overcome. Tai me tehtiin jotain hienoa, että me voitetaan. So the greater one Suurempi, who overcome everything lives in you and joka me. voittaa kaiken, asuu sinussa ja minussa. Light always overcome darkness. Valo aina voittaa pimeyden. Secondly, light always exposes darkness. When I walk in this church, sometimes the fridge, everything makes noise in the night at night. Illalla kun täällä on yksin, niin täällä kaikki jääkaapit pitää omaa ääntä. And I have no idea what it is. Mä en tiedä mikä surisee. Well, try live by yourself and then you know what I mean. Jos sä oot yöllä täällä, sä tiedät mistä mä puhun. So I usually walk in the darkness, in the dark, in the Täällä on building. hämärää pimeätä, kun mä kuljen täällä. So when I don't know what that noise is, Jos täällä on joku thank ääni ja you mä en tiedä, Jesus, they won't come here. lapset menee pese käsiä. Ja jos mä en tiedä, täällä on joku outo ääni, mä en tiedä mikä se on. All I have to do is to press the lights. Niin mä painan äkkiä valot päälle. One, I have this confidence because there is light. Ja kun on valot päällä, niin on paljon varmempi olo. Two, I get to know what is that Ja noise. se valo paljastaa sen, mistä se ääni tulee. Light always exposes darkness. Valo aina paljastaa pimeyden. John 8:12 it says, Johannes 8:12 sanoo, then speak Jesus again unto them, and saying, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have light of life. John 1:5 it says, Johannes 1:5 sanotaan, the light shines in the darkness. The darkness has never been able to put out the light. Darkness will be exposed when your light shines. ja se pimeys paljastuu, kun sun valo loistaa. Have you noticed it's just not surprise? Any ungodly thing that need to be done by the work of the enemy, usually it's happening in the dark. Ja yleensä, ei se tietysti ole yllätys, mutta pimeyden teot tapahtuu pimeydessä. When you hear whether it's murder or theft or any kind of things, it's always in the darkness. Oli se sitten murha tai varkaus jotain, niin se on aina pimeydessä. Because it's the work of darkness. Koska ne on pimeyden tekoja. But you are light. Te olette valo. As a believer, even when you think nobody see me, you kidding yourself. Ja jos sä oot uskova, sä teet jotain pimeyden tekoja ja sä ajattelet, että kukaan ei näe, niin sä petät itsesi. He sees you. Koska on Because aina the yksi, light is in you. joka näkee ja valo on sinussa. You cannot hide from him. Jeesukselta me ei voida mitään peittää. You might as well live transparent. Siksi on hyvä elää läpinäkyvää elämää. In light always there is a peace and assurance. Choose light. Valitse elämässä aina se Choose valo. life. Valitse elämä. Choose his way. Valitse Jeesuksen tie. Says, I'm light, life, and a way. Mä oon tie, totuus ja elämä. Apart from me, there is no way. Ilman Jeesusta ei ole tietä. No one can come to the Father apart from me. Ilman Jeesusta kukaan ei voi mennä Isän tykö. You see, Philippians 4:6-7. Filippiläiskirja 4:6 sanotaan. Do not worry. Learn to pray about everything. Give thanks to God as you ask Him for what you need. The peace of God is much greater than the human mind can understand. This peace will keep your hearts and minds through Christ Jesus. He says, do not worry Älä murehdi about anything, mistään,
but in everything, vaan kaikessa, with prayer, with thanksgiving, with intercession, rukouksella ja anomuksella, let your request be known unto God. tuo ne pyynnöt Isän tiettäväksi. Don't let your mind or your soul to entertain the work of darkness or a place of dark. Älä salli sun mielen mennä sellaisiin pimeyden tekoihin ja ajatella niitä. It's a choice. Ne on meidän As a body valintoja. of Christ, Kristuksen ruumiina we go the same thing, if not more, what the world is going through. me käydään samoja haasteita läpi kuin maailma, joskus jopa enemmän. But you are different, Sä oot erilainen, bought by the blood, koska veri maksoi washed susta by hinnan the blood of ja puhdisti Jesus, sut puhtaaksi. forgiven, Saat sanoa and anteeksi have hope, ja sulla on aina toivo, a place prepared for you. paikka sinua varten. This is a temporary place. Maan päällä se on väliaikainen So paikka. don't forget your focus, your purpose of in this earth. Älä unohda, mikä on sun todellinen päämäärä myös maan päällä. It is to shine in these dark places. Loistaa pimeässä maailmassa. Shine in these dark places. Loistaa pimeissä paikoissa. Often you don't have to say anything. Monesti ei tarvi sanoa mitään. In a place like here, I don't speak Finnish language. Suomessa en osaa suomea And they don't, most of the time, they don't speak mine. ja useimmat ei puhu munkaan kieltä. But the peace I carry, Mutta jos mulla on rauha the joy I carry with me, ja ilo, kun mä menen johonkin, that is my testimony. se on mun todistus. I think my closest people are people from Prisma and then S-Market. They are my closest friends. Ehkä läheiset ystävät on Prisman kassalla ja Sittarissa. And then I make an effort to go the same cashier if I can. Jos mulla on tuttu kassaneiti, mä aina yritän mennä samalle And henkilölle. one of the things that throw them away is, how are you doing? They said, I what? Ja jos mä I said, kysyn, how are you mitä doing? teille kuuluu, ja ne osaa englantia, niin aina kysyy, että miksi sä kysyt? Usually hello is enough, but it's my culture. I don't think about it. And I ask, how are you doing today? Ja yleensä varmaan hei riittäisi heille, mutta mulla on tapana kysyä, mitä sulle kuuluu. But I make sure I have something to share if I ask them how you doing. Ja mä haluan olla valmis myös jakaa jotain pientä heille, That jos is mä my kysyn, hope in Christ. mitä heille kuuluu. That's my joy in Christ. Mun ilo ja That's rauha, the peace I carry with me in Christ. koska Jumalan rauha on joka puolella mun I kanssa. told you we taught this last week about the fruits of the Spirit. Koulussa oli hengen hedelmät viime viikolla. A believer should have, and they have. Joka uskovalla Love, tulisi joy, olla peace, rakkaus, ilo, rauha, kindness, gentleness, hyvyys, lempeys, goodness, hyvyys, godliness, jumalisuus, and self-control. itsensä hillitseminen. This is who we are. Se on se, kuka We sä have todella all olet. that in us. Sisimmässäsi sulla on kaikki heidän hedelmät. And that's our testimony. Ja se on se sun todistus. Church, remember, Muista aina, light always have the power to attract others because they don't have the light. valolla on myös voima vetää toisia puoleensa, ne kellä ei ole valoa. Light always attracts Valo aina vetää puoleensa. because it's beautiful. Valo on kaunista. Because they don't have that. Ja jos jollain ei ole valoa, Life always comfort. valo aina auttaa, lohduttaa. You northern country, you know about winter. Te pohjoismaiset tiedätte, mitä todellinen talvi on. Winter is approaching. Nyt talvi taas lähestyy. One of the things I like about this part of the world are you are well prepared for the winter. Yksi asia, mistä mä tykkään täällä maanosassa on se, että ihmiset on valmiita kaikkiin kausiin. In some houses, if you have a house, some houses has, fireplace. Jossain taloissa on takat, Whether it's electric fireplace or a natural fireplace. jotkut on sähköllä, jotkut on tulella. It's beautiful. You make your hot chocolate or coffee or tea sitting around the fire. It's just comforting. Ja se valo on lohduttava, sä juot vaikka sun kahvi tai kaakao siinä tulen ääressä. In summertime, if you do some kind of fire things outside, what do? You camp around it outside around the fire. Kesällä, kun ihmiset laittaa nuotioita, mitä ihmiset tekee? Ne kokoontuu aina nuotio ympärille. It comforts. Fire is beautiful. Fire also comforts us. Tuli on kaunis, se on lohduttava. Fire also gives us strength. Se antaa voimaa. The first thing you want is when winter is bitter, you want some heat. Ja sit kun se talvi tulee ja se on oikein kova talvi, sä kaipaat lämpöä. Until you have that heat, what do? You just crawling
under the blanket and don't move. Ja jos talo on vähänkin viileä, niin sä et halua lähteä peitoalta pois. The more you feel warm, what do? You throw the blankets, you get out and you want to clean the house or you want to go to shopping. Tai sit kun sä lämpenet, sit sä pystyt tekemään jotain niinku siivoa vaikka. Fire gives light. Tuli tuo elämää, Fire valoa. also not only light, but it gives us strength. Ja valoa ja myöskin voimaa. Fire also is beautiful to look at. Se on kaunista katsella. Are you beautiful to look at? Onko sä kaunis katsella? I hope so. Toivon niin. Fire also comforts us. Tuli lohduttaa. You are a city on the hilltop Sä oot kaupunki korkealla mäen päällä. for everyone to see Se on paikka, jonka kaikki and näkee. everyone to talk about you Kaikki puhuu sinusta. and for you to do something with that. Ja sä voit käyttää sen jotenkin hyödyksi.